Mitkä ovat parhaat vetävät liikkeet kuntosalilla? Lähdetään katsomaan treeniliikkeiden turnauksessa vetäviä liikkeitä. Katsotaan niitä voima- ja lihaksen kehittämisen näkökulmasta. Se, että kuinka käytännöllisiä ja mielekkäitä ne on tehdä ja että kuinka uskottavia ja kuinka hyvin ne sitten voimailu- ja treenaamisen perinteeseen oikein istuu. Sillä onhan se nyt mukavaa ottaa huomioon kanssa käytännön voima- ja lihastulosten lisäksi myös se, että no onko niistä kiva rupatella niistä liikkeistä esimerkiksi? Minkälainen kulttuuri niiden ympärillä on? Mulla mun 5 listaan perinteisiä liikkeitä valikoitu leuka, ihan normi leuanveto, sitten kulmasoutu levytangolla, kulma S, sen jälkeen ylätalja, alatalja ja viimeisenä, mikä siellä oli? Se oli yhden käden soutu, käsipainolla siis. No lähdetään ihmettelemään. Voiman kehittämisen ja lihaksen näkökulmasta nyt kun ollaan vetävissä liikkeissä, niin puhutaan yläselän lihaksista. Siellä on latsit, siellä on suunnikaslihakset, vähän epäkkäätkin nyt näissä mukana. Muuta pientä hässäkkää terestä ja sen sellaista. Käsivarretkin on jonkin verran mukana, hauis, kyynärvarsi. Niin aika kaiken kaikkiaan isosta määrästä lihasmassaa on kyse, mihin näillä kaikilla liikkeillä itse asiassa voidaan osua. Mutta jos nyt lähdetään sitten katsomaan leuanvetoa. Hiljattain muuten luin sellaisesta tutkimuksesta, että siinä miten päinkädet laittaa leuanvedossa, ja että sille ei itse asiassa ole ihan kauheasti vaikutuksia siihen, miten ne äsken mainitut kohdelihakset aktivoituu. Pieniä eroja toki löytyy ja sitten ruumiin rakenne itse kullakin voi siihen jonkin verran vaikuttaa, mutta kaiken kaikkiaan sille ei nyt ehkä ole ihan kauheasti väliä. Mä kuitenkin lähtökohtaisesti sit ajattelen tässä semmoista kapeahkoa tai keskileveää. Voi olla vastaote, voi olla aavistuksen leveämpi myötäote, mutta en puhu mistään erityiskapeista sumpussa olevista tai superleveistä leuanvedoista tässä kohtaa. Niin. Voiman puolesta erinomainen liike, leuanveto, helppo tehdä vähän eri tyyleillä, räjähtävästi, vähän rauhallisemmin kehittää vähän eri tyyleillä voimantuottoa. Ja lihasmassan kasvattamisen puolesta niin liikerata on leuassa kyllä noille kohdelihaksille niin aika mukavan maittava, erittäin hyvä. Et jääkö siinä nyt jotain puutteita? En mä tiedä. Podarit saa sitten hifistellä, mä en oo täys kehonrakentaja. Niin mä annan nyt 5/5. Aika vaikea löytää yläkropalle parempia voimaa ja lihasta kehittäviä liikkeitä kuin leuanveto. No, käytäntö ja mielekkyys. Leuanveto tanko vaadittu. Jos haluaa isompia kuormia, niin sitten tarvitaan tarvitaan lisäpainot, jonkin verran varusteita. Ei ihan joka paikassa saatavilla, eikä nyt toki leuanvetotankoakaan ihan joka nurkalta löydy, mutta kyllä niitä esimerkiksi leikkipuistoissa ja ulkokuntosaleillakin on, puhumattakaan sitten toki normikuntosaleista, niin aika käytännöllinen liike siinä mielessä. Mutta sitten taas ehkä se ongelma, mikä tulee kehonpainoliikkeessä usein vastaan, on se, että jos ei jaksa omaa kroppaa liikutella, jos ei ole siinä pisteessä, että vielä saisi yhden leuan tai enemmän, niin no siinä tangossa sitten roikut ja räpiköit. Eihän se ole mielekästä, se on kurjaa treenaamista sellainen. Niin ei tää kyllä täysiä pisteitä voi saada. Sanotaan että jos leuat sujuu, niin on ne kivoja, mutta ei ne kaikille oo. Mä sanoin, että 3/5. Sen verran yleispätevä kuitenkin. Uskottavuus ja perinne. No mä toisessa videossa, kun puhuin työntävistä liikkeistä, mä puhuin etunojapunnerruksista, jotka ei mulla ihan sinne uskottavuuden ja perinteen kärkisijoille päässyt, mutta leuanveto
tälleen toisena perinteisenä kehonpainoliikkeenä, niin en mä niinku, mä oon jotenkin aina kyllä silleen mielissä. Niin mun mielestä se on siistiä, jos joku saa leuan. Se on mun mielestä hieno taito. Hieno taito. Ihan sama, vaikka se on vaan yksi leuka. Toki sitten on niitä mörssäreitä, jotka vetää 15, 20, 25 ja lisäpainoa 40, 50, 60 ja enemmänkin kiloja, niin se nyt on sitten jo ihan oma lukunsa. Mutta kaiken kaikkiaan, jos saat yhden leuan, niin mun mielestä se on cool. Ja jos sanot, että on menossa treenaamaan muuten ja muun muassa leukoja olisi tänään treenissä, niin hieno homma. Mä laitan 5/5. Äärimmäisen tieteellisen metodin pohjalta nämä numerot tänne kehkeytyy. Kulmasoutu. Levytangolla. No voima ja lihas. Kulmasoutua voi tehdä vähän eri tyyleillä. Mulla on nyt mielessä semmonen, että sulla on siinä ne suht perus isot 45 sentin halkasialla olevat kiekot. Jokainen soutu tehtäisiin lattiasta räjähtävään tyyliin. Niin voimantuoton puolesta, räjähtävän voimantuoton puolesta, niin se on kyllä äärimmäisen hyvä liike. Se on tosi hyvä liike selälle, koko selän lihaksistolle ja tuleepa siinä itse asiassa vähän pakaraa ja takareittäkin mukaan sitten, kun alkaa olla aggressiivinen tyyli. Niin voimantuoton puolesta äärimmäisen hyvä, mutta lihaskasvu ei tällä tyylillä ihan sit onnistu niin hyvin. Mutta ehkä mun pitää tässä kohtaa hyväksyä se, että kulmasoutua voisit tehdä pienemmillä kiekoilla tai vaikka korokkeella ja tehdä sitä silleen vähän enemmän pumppaavasti, rauhallisesti. Ja se on sitten tosi hyvä lihaskasvuliike. Mutta kun alaselkä päätyy, tuppaa siinä väsymään, niin ei se ihan parhaasta päästä sit on niille kohdelihaksille. Se on itse asiassa aika iso heikko lenkki sit kuitenkin kulmasoudussa. No mä laitan tohon. Mulla on muita ajatuksia. Mä laitan tähän nyt kuitenkin 4/5. Vähän tyyliä muutellen. Kyllä sillä voimaa ja lihasta saa hienosti kehitettyä. Käytäntö ja mielekkyys. No, levytanko ja painot tarvitaan. Lattia, joka kestää vähän tärähdystä. Ei ihan jokaisella kuntosalilla saatavilla tuota yhdistelmää, mutta pääsääntöisesti joo. Sen rauhallisemman tyylin nyt voi pelkän tangon kanssa tehdä. Tai tangon ja painojen. Mutta just kun se alaselkä sit tuppaa siinä väsymään ja siinä pitää vähän niinku survoa itsensä siihen tiukkaan jäkittävään asentoon, niin mä huomaan, että mä itse, kun mä suunnittelen omia ohjelmia ja mulla ei mitään erityistä syytä ole tehdä kulmasoutua, niin mä aika harvoin sitä teen. Enkä mä asiakkaillekaan, voidaan kokeilla sitä, jos siitä joku tykkää, niin käytetään, mutta käytäntö ja mielekkyys. Mä laitan itse asiassa nyt mä laitan 2/5. Tämä ei ole nyt väite siitä, etteikö siitä liikkeestä voi tykätä. Mutta minun tieteellisessä taulukossani se on nyt 2/5. Uskottavuus ja perinne. No, kyllähän sitä jo Arnold aikanaan aika paljon kulmasouti. Monet kovat bodarit tehnyt sitä. Voimanostossa suht käytetty apuliike tuossa oli, olisiko 2018, 2020 paikkeilla oli oikein villitys, että kovat maastavetäjät souti oikein hillittömiä painoja. Mut on sit kulmasoutu niin perinteinen, onko se ihan voimaharjoittelun ytimestä? Kyllä sitä on kauan tehty. Jos sanoo, että tänään olisi treenissä kulmasoutua, niin ehkä mulle tulee sellainen olo, että kun mä en ihan tiedä, mitä se tyyppi tarkoittaa sillä. Onko se sellainen oikein räjähtävä voimasoutu, onko se semmoista lihaspodailua vai onko se jotain bodypump-henkisempää lihaskestävyyttä tai muuta. Mulla tulee vähän semmoinen epämääräinen olo, niin en mä ihan sitä uskottavuuden kärkisijoille laita. Laita 3. On se kuitenkin kova liike. Ylätalja. Voima ja lihas. No, toki kun ylhäältä päin vedetään, niin itsestäänselvä verrokki on sitten normi leuanveto. Voima ja lihaksen puolesta, no menisikö leuka nyt voimantuotossa vähän sit kärkisijoille verrattuna ylätaljaan sen puolesta, että
leuassa on kuitenkin koko kroppa vähän enemmän mukana. Monesti keskivartalo, vatsat saattaa joskus jopa joissain tapauksissa tulla jumiin siitä, että joutuu keskikroppaa käyttämään niin paljon. Ylätaljas ei samalla tavalla ole se, mutta se taas sit puoltaa sitä lihaksen kasvattamista, että on vakaampi, tuetumpi liike. Jostain syystä mä en haluaisi heittää tuota 5/5 sinne, mutta samaan aikaan kyllä ylätalja on mun mielestä kuitenkin kaiken maailman kuminauha ja muista virityksistä huolimatta, mitä leuanvedossa voi käyttää avittamaan, niin mulle se ykkösliike, jota mä käytän, jos pitää tyyppiä, joka ei saa tehtyä leuanvetoa vielä, niin pitää kohti sitä leuanvetoa saada, niin on se pakko. 5/5. Puhdas, rationaalinen voima- ja lihasanalyysi. Käytäntö ja mielekkyys. No ylätalja on laite. Joka gymillä ei ole ylätaljaa. Se itsessään on miinus, sitä ei voi aina tehdä. Jos sit ulkokuntosaleilla treenaa eikä siellä ole semmoista ylätaljan korvikelaitetta, niin sitten on vähän kyllä sormi suussa, että mitä tekisi, jos ei ala jotain hitaasti pudottautuvia leukoja tekemään tai muuten. Mutta käytännön puolesta, että periaatteessa kuka tahansa, joka nyt pystyy käsillä kurottamaan ylöspäin, niin pystyy tätä sitten ylätaljan laitteessa tekemään, niin No tää on nyt siitä näkökulmasta, että kuntosaleja on paljon saatavilla. Jos sulla ei ole kuntosalia niin lähettyvillä tai ei ole vaikka varaa sellaiseen jäsenyyteen, niin sitten tämä pisteytys olisi paljon heikompi, mutta mä laitan 4/5. On se sen verran helppo ja mukava liike tehdä. Uskottavuus ja perinne. No mä huomaan ainakin, että omissa ajatuksissa tulee sellainen mielenkiintoinen havainto, että ylätalja on jotenkin vakiintunut klassikoksi. Ehkä jopa tänä aikana, kun mä oon ollut treenaaja. Et sitä on käytetty paljon joitakin vuosikymmeniä, mutta mulla on jotenkin semmoinen viba, että tai en mä osaa sanoa, mutta on se aika vakiintunut. Ei se huippuklassikko ole, koska ylätaljoja nyt ei ole kauhean kauan ollut olemassa. Pari sukupolvea, mutta käsipainot ja levytangot sen kyllä päihittää. Niin laitetaan 3/5. Ihan hyvät mukavat pisteet, mutta ei mitään kummasta. Alatalja voiman ja lihaksen puolesta. No siinä sitten kulmasoutu on se ilmiselvä verrokkipiste. Kumpikin on se edestäpäin vetävä liike, ei ylhäältä. Voima- ja lihaksen näkökulmasta mä kyllä pistäisin lihaskasvun puolesta alataljan kovemmalle sijalle kuin kulmasoudun sen takia, että koska siinä ei se alaselkä, ainakaan mun mielestä, se ei väsy ihan samalla tavalla, yhtä lailla. Ja alataljassa on helpompi hakea semmoinen oikein mukava venytys tonne latseille. Niin lihaksen puolesta kyllä ollaan ihan huippulukemissa. Voima olisi... Oon mä voimaankin aika kivoja tuloksia. Kyllä mun maastaveto esimerkiksi, kun vähän rykivämmällä stylella alataljaa teki, niin kyllä maastavetokin siitä tykkäs. Niin. Oisko se? Ei se 5/5 ole. Ei se ihan niin kokonaisvaltainen ole. 4/5. Sitten käytäntö ja mielekkyys. Mun mielestä aavistuksen helpompi tehdä kuin ylätalja. Vaikka ryhtiä nyt pitää vähän aktiivisemmin siinä hallitakin. No joo, mutta ehkä alatalia on helpompi möhliä. Siinä on helpompi alkaa vähän huijaamaan ja tekemään semmosia juttuja, mitkä tekee siitä liikkeestä huomattavasti tehottomamman. Mutta enpä ole oikeastaan kehenkään törmännyt, joka inhoaisi alataljaa. Et siinä mielessä kyllä mielekkyys on ihan hyvissä lukemissa. Heitetään 4/5. Kyllä se on hyvä. Uskottavuus ja perinne. Alatalja. Kyllä se on enemmän siellä apuliike, tukiliike-kategoriassa. Ei sillä ole semmoista pääliikkeen karismaa ja auktoriteettia. Niin siinä mielessä, vaikka hyvä liike onkin, niin nyt mä joudun laittamaan kyllä 2/5. Viimeisenä yhden käden soutu käsipainolla. Voima ja lihas. No jos
Vetoremmit sallitaan ja miksikäs ei sallittaisi, mun puolesta voidaan sallia ne näissä kaikissa liikkeissä, ettei otevoima ole se juttu, mikä treenaamista rajoittaa. Niin yhden käden soudussa sekä voima että lihas on kyllä aika kovassa kondiksessa. Siellä saa oikein hyvän pitkän kurotuksen ja voi tyyliä vaihdella, jos haluaa oikein hifistellä sen lihastuntuman kanssa tai kunnolla rykästä maailman ruosteisimman ruohonleikkurin käyntiin. Niin laitetaas. Kyllä tää on niin kokonaisvaltainen ja hyvä liike, että 5/5. Jos olisi, vaikkei leukojakaan vetelis, mutta jos olisi vahva yhden käden soutu, niin mä uskoisin, että olisi aika vahva hauis, hyvä otevoima, hyvä puristusvoima ja yläselän lihaksisto olisi aika kovassa kondiksessa. Käytäntö ja mielekkyys, no jonkinlainen tuki kädelle on hyvä, olkoonkin se käsipainoteline, olkoonkin se penkki. Jossain tapauksessa oma polvi voi toimia, vähän kiikkerämpi silloin, mutta se on aika vakaa, aika helppo tehdä. Muuta ei tarvitse kuin käsipainoja. Joskus harvemmin, jos alkaa olla voimatasot aika korkealla, niin voi käsipainot loppua kesken. Jos vaikkapa 40 tai 50 kässäri ei enää tarpeeksi anna vastusta, mutta ei nyt ihan joka kymillä tule vastaan kaveria, joka vaikkapa 20 toistoa ilman remmejä vetäisi 50 kilon käsipunnuksella, niin käytäntö ja mielekkyys. 4/5. 4/5. Uskottavuus ja perinne. No tää on vähän kaksipiippunen juttu, koska lähtökohtaisesti mun mielestä yhden käden käsipainosoutu on todella siisti liike. Se on siisti, jos mä näen, että joku tekee sitä, niin mä ajattelen, että joo, hyvää treeniä. Mutta sitten se on kyllä helppo tehdä jotenkin ihan liian hennosti ja rauhallisesti, jolloin mulle herää kysymys se, että olisiko ehkä joku muu liike parempi, mennä vaikka johonkin laitteeseen. Mutta sitten kans se, että jos menee aivan rykimiseksi, niin kyllä niinku rumimpia liikkeitä, tai liikkeitä, jotka voi tehdä rumimmiksi, niin yhden käden soudusta voi kyllä tehdä semmoista räpellystä, sellaista rykimistä, että oksat pois, niin vaikka se uskottava lähtökohtaisesti onkin ja ihan voimailun perinteessä aika hyvin siellä ytimessä, niin sen riskien takia niin mä heitän sen 2/5. No niin, katsotaan sitten lasku päälle nopeasti. Leuan veto 5, 8, 13 pojoa. Kulmasoutu 4, 6. Vaan 9. Voi hyvänen aika. No. Ylätalja 9, 12. Aika kova. Alatalja 4, 4, 2 on 10. Aina. Ja sitten yhden käden soutu 9, 11. Okei, no tässä tuli jo ihan hyvää hajontaa. Tälleen, kun en mä noita lennosta laske tossa niitä pisteyttäessä, mä en ihan fiilis pohjalta, niin vähän yllätti, että kulmasoutu jäi hännille. Se ei yllätä, että leuka on kärkisijoilla, mutta se johtuu osittain siitä, että mä tykkään tehdä paljon leukoja, niin siksi se saa myös vähän korkeammat pisteet. Mutta kaiken kaikkiaan, ehkä tässä nyt paljastuu se, että leuanvedot, ylätalja, alatalja ja yhden käden soutu, niin tää kyllä menee siihen, mitä mä olisin muutenkin lähtenyt suosittelemaan. Et jos katsotaan kokonaisvaltaista treeniohjelmaa, jossa pitää olla jonkinlaista kyykkäämistä, jonkinlaista maasta vetämistä tai taittoliikkeitä ja sitten yläkropalle työntöjä ja näitä vetoja, niin kyllä leuka, ylätalja, alatalja ja yhden käden soutu meikäläisellä olisi niitä luultavimpia suosituksia riippuen henkilöstä. Ja kulmasoutu olisi vasta ehkä joku sellainen, mitä alettaisiin katsoa sitten, kun alkaa peruskoordinaatio ja varsinkin alaselän ja ryhdin hallinta olla vähän paremmin hanskassa. Mutta joo, siinä on vetävät liikkeet kartoitettuna, joten siitä vaan omia lemppareita boostaamaan ja kehittämään.